Smörgås! Smörgås! Me ollaan nyt matkalla Salon seudun suurkirpikselle. Vissi joku tommonen nimi. Mä ajattelin, että kun mä tein sen yhden kirpputorivideon, niin mä ajattelin, miksi ei. Anna-Kaisa Kelmosen kanssa lähde tekemään vähän isommalle kirpikselle, missä mä oon käynyt viimeksi. Varmaan 7 vuotta sitten, joten toivottavasti meidät päästään sinne sisään kuvaamaan. Jos ei päästä, niin me kokeillaan gorilla stylella, eli hetken aikaa laittomasti, mutta niin kauan kunnes meidät poistaa, mutta eiköhän ihmiset ole ihania ja anna meidän kuvata siellä. Välikysymys. Kysy. Jos sitten 7 vuotta aikaa, kun sä viimeksi kävit siellä, joo. Onko se vielä olemassa? On. Mä katsoin internetistä. Internetissä ainakin oli vielä sivut. Oli vissiin suurkirppis.com, muistaakseni. Okei. Okay. Mutta löydetäänkö me sen? No, itse asiassa mulla on hajukaan, mihin me ollaan tällä hetkellä menossa. Et sen mä tiedän, että kohti Saloa. Me ollaan vielä tiellä 25, kohta me käydetään Salon Mustiotielle. Ja tarkoitus on sitten lähinnä siellä sitten etsiä se oikea kohde. Ja mitä muuta mun piti sanoa vielä? Nyt ei kyllä yhtään. Nyt ei kyllä yhtään tiedä. Jotain semmoista. Mut mehän tehdään niin, että mulla on tässä tämä herra kartturi, minä olen Anna-Kaisa Kelmo. Minä olen between the auto. Sä saat kohta tutkia tarkemmin sun näppärällä älytietokone puhelimellasi, että mistä se löytyy. Mut joo, jatketaan me matkaa. Jatketaan. Golfia. I'm the boss. Vittu, sä oot siitä pelkkään loo. Kyllä mä sut voitan any fucking time. Voidaan taskaa vaan. Tää testataan. Mä voitan sut vaikka vasemmalla kädellä käännä. Striimi. Viikolf. Wegolfin striimi. Mä vastaan toi Anna-Kaisa. Mä en edes mieti kysy chatilla, että kumpi voittais, kun kaikki... Jee, Kelmi voittaa! Tu paskeasta. Jalkapallo. Salolaiset on hyviä kertoa, mikä toi on. Joo. Se oli traktori. Mä sanoin. Joki. Tulva. Tylvä. Missä täällä on joku kirppistori? No en minä. No näytäks mä jotain vitun salolaiset? Miltä salolaiset näyttää? Niin. Ei tässä nyt mä tiedän missä me ollaan. Tässä on tää platsa. Hei, tossa on toi mistä lukee Turku. Sinne. Yksi moottoritie. Mennään sinne päin. Elikkä me käännetään tästä oikealle. Joo. Ei se muu vika ossa. Mikä jos vika? No se, et kosketus näytös on sormenjälkiä. Pitäisikö mun silkkihanskat kädessä vittu koskaan? Juu, hui, koitu! Mä vähän näplän mun näyttää! Minä aistin, minä olen salolainen, tällainen henkien aisteja. Aistin, että tässä on 97 henkeä, joten jos me Kelmin kanssa mennään nyt kävelemään, niin siinä on 99 henkeä, joten voimme turvallisesti mahtaa. Hei. Mä tiedän, miksi tässä on keinuttaminen kielletty. Voi vinkat, kun tästä menisi 100 ihmistä. Niin... Mä muuten ostin Biodomin. Pauli motherfucking Shore on hieno mies. Me tosiaan löydettiin, me etsitään kirpputori edelleenkin. Mut mä ajeltiin tossa noin ja tuli vastaan joku game shop, music shop. Mä ajattelin, että hei, käydään tsekkaamassa. No ei siellä mitään kuvaamisen arvoista ollut. Vähän tulee joku potki. Mutta Biodome löytyy. Ja tästä alkaa meikäläisen VHS-kokoelma. Mä ajattelin kerätä elokuvia, millä on hauskat suomennokset. Kuten tämäkin. Biodome! Kuvulla kaaliin! Wow! Ja tää on muutenkin loistava elokuva, koska mä suosikin leffoista. Niin tästä on hieno aloittaa meikäläisen VHS-kokoelma. Mut hei! Nyt! Kelmi! Me lähdetään etsiä sitä kirpputoria. Eiks vaan? Älä saatana lyö. Keinutaan hetki. Joo. Päästään uutiseksi. Näkyks noin keinuminen siinä? Jänskä silta. On kyllä. Take motherfucking two.
Haluisko se joku testannut olla mun huulet? Etpä osaa. Mä osaan. Anna sille suukko. Hetkinen. Meikäläisen tuoli tais ajota just. Paska tuoli. Ai kirppu toi nyt kerrostelee. Kyllä se munkki oli liikaa, voi vittu. Onko mä en ole sun huulta? Come on, give me my keys. Syödäänkö nyt jo? Sano semmonen nopea review tosta paikasta, missä me äsken nautittiin jotain hienoa juttuja. No en tiedä, hienosta ja tälle. Siis... Ikean kupit. Joo. Ei. Ikean kuppi täynnä pahaa kahvia. Äärettömän paha haju. Siis niinku tosi paha haju. Ja nenäni ollut täynnä suklaamunkkiin peten takia. Miksi sun aina pitää syyttää mua? No vittu kun naurat. No ei se mun syy, että penkki hajoo perkele alta. Kuka on lihava? No voi vittu. In the salo now. Tauko pidetty. Yksi VHS löydetty. Ja nyt... Ha? Navigaattori etsii meille, missä se tuun kirpputori on, mutta näyttää vähän huonolta tällä hetkellä. We found it! Ei ollut edes vaikea löytää. Mä oltin koko oikealta ja... Ilmeisesti Anna-Kaisa Kelmonen on aikamoinen navigaattori. Laita. Mut tosiaan... Mulla ääni pettää, mutta Salon seudun suurkirppiksellä ollaan ja katsotaan, että mitä täältä löytyy. Ja oot sä etsimässä mitä tiettyä? You had them coconut titties. Coconut titties? En minä mitään tiettyä. Sulla ei ole mitään tiettyä, mutta okei, mullahan on tietysti videopelit ja vanhat lelut sun muut, mutta nyt on idiotilla sellofaani käydä, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Battery operator. Jotenkin hirveen härskin näköinen pappesukunen. Ensinnäkin se näyttää dildolta ja sit noissa sudessa no niinku valmiiksi käytetyn näköiset noin harjat. Kaupa miettinyt, että jos vibraattorin kanssa hampaita meissä. Fancy yo-yo. Vaikea pelien osa. Tässä vaiheessa on hyvä sanoa, että tuolla on käynyt vahinkoa ja silloin kylkiluun murtunut, niin nauraminen tekee vähän vaikeaa, mutta onneksi meidän seurassa ikinä tarvitse nauraa. Tappava lattia. Hui, pääkallo. Oho. Vice City, nice. Köyhän. Usko itekään. Jep, ensimmäinen Bengalin tiikeri pongattu. 2 EG. Aina jos näet Bengalin tiikerin, niin huuda hep. Onko sinä näet ilmasilevy? Oh, juu. Niitä on aina kirppistään. Okei, tosiaan noihin Bengalin tiikereihin liittyen. Meillä on itse asiassa tällä hetkellä nyt kilpailu. Kumpi löytää kalliimman Bengalin tiikeriä? Kelmi johtaa 2,50. Meikäläisen löytämme oli 2 euroa. Juhu, sä jannu leivän pohjan. Eipä vissi. Mario syvissä vesissä ja... Ege, huhuh. Löit se keissä kuoli? Joo, aika homo. Homo sulla on lähellä. Oli, joo. Oho, ai, puntikin. Oho. Nakutettu. Jaa, tai sitten ei. No ei tuu sen ehkä hihoista lyhyt. Tässä on siisti. Voi juman kautta. Mut on muuten... This is Arabia. 4 kybää.
kaksi kybää ne lähtis messiin. Varmaan, että onkohan tää niinku jäbän tota myyntikoi, kun tässä on limupullon pohjasyndrooma. Siitä komia paita kesäksi. What are those goalas doing? Ostit jumalauta Big Macin Mäkistä, niin sai tollasen mukaan. Joo, mut niin, nyt siitä vaan pyytää 4,5 €. Huhhuh. Ei, toi on hieno näköinen ukkeli. Ei. Sinä on jäbä vanhana. Joskus pitää ottaa riskejä elämässä. Nyt musta tuntuu, että tänään taitaa olla hyvä hetki ottaa riski. 1,5 tekee. Löytyyks mitä? Joo. Ui, lisää näitä Kalevala-aiheisiä. Ei kuulunut vinkasua. Paskaa se. Oletteko ikinä miettinyt, miltä näyttäisi vihtiläinen uutisten lukija? Justiin tällaiselta. What are these guys doing? Helvetti, kuin iso kannu. Fuck. Tietysti, miksi mulla on näin muikea hymy? Mulla on vähän paljasta, mitä mulla on täällä. Okei, okay, hintaa ei tiedetä, mutta Pasi johtaa 2,5 €. 2,5. Okei, tässä on vielä hintaa, mutta... Vittu, 2,20! Iso keli! Sä oot häviöllä. Maista paskaa. Siis Johanni nyt alkoi löytyä. Okei. Mä muuten tiedän hintaa vieläkin. Drumroll. Oi. 4,50! Mitä vittua? Just, joo. Mistä paremmas aiemmin? Mähän sanoin, että mä löydän sen vitosen version vielä. Niin, no siihen, joo, 50 senttiä vielä. Tiedättekö, mikä tämä on? Se ei ole vinski, se on... sininen hiiri. Joo, näin toimii. Se on se kasvi. Nää on niinku maailman kiehtovimpia hyllyjä tällaista. Ikinä ei tiedä, mitä löytää. Ludwig van Beethoven soittaa radiossa. Oho! Nyt meinasin nostaa digiboksin, vaikka halusin pelkästään niinku Harlekin. No niin. Pasi tykkää noista Harlekiini-kirjoista. Are you strong enough? Annas kun mä näytän. Mä näytän kuinka paljon helpompaa se on tämmösen meikäläisen. Mä pystyn tehdä se vaikka keskisormen. Rusaat jopa. Ai saatana. Ei se vissi onnistunut kahden keskisormen. Ei vitsi, turbo! Kun vaan sanoin läpä, että kaikki se on vinskisen kieli. Silloin kun me oltiin Pasin kanssa pentuja, niin silloin koki sulle tämmöisessä litran lasipulloissa. Tämmönen oikein metallinen korkki ja kaikki. Todella hieno, todella hieno. 2 €. Sotamies, olen teidän upseerinne. Oi! Asento. En mä pysty. Älä sylje mun naamalla. Kuinka moni pentu muistaa puhelinkortit? 30 markan kortteja, ai saakin. Se oli hyvä katsoa sit kun laittoi kortin sisään. Ja siinä näytös näki monta minuuttia. Vitsi se meni nopeasti soitti pornolinjolle. Babe. Sulla oli muuten joskus tommonen... Katsotaan. Ei oo, mun hajokortissa tämmönen tukka. Kauppu se muuten esiin. Kuku se siellä? Sama kaveri. Jep. Mikä helvetin pipi. Tulee merta. Tänne vittu ensimmäisenä. Mulla on tässä tämmönen. Mä blokkaan, että se tulee. Mä etin bengaliin. Mun selän takana. Minkä sä löysit? Bengalit. No niin, katsotaan hinta. Mitä veikkaat? Ei yli 3 €. Paljon. 60 senttiä, halvin! Halvin tähän mennessä. Onneksi... Tää kannattaisi. Tää melkein kannattaisi jo. Onneksi en löytänyt tuota. Musta tullut itkut silmiin. On toi 60 senttiäkin tietty edelleen. Ilmaisesta aika kallis. Oh. Toi vitun annuhanhi. Siis mä just sanoin tän kohdalle, että silti pitäis kieltää bengalin tiikerin teettiminen. Ja mä näen tämmösiä niinku boostereita. Näit mä keräsin joskus junnuna. Mut mitä helvettiä? Monesko bengali toi sulla jo 3., 4.? En tiedä. Kannattaa laskea. Okei, tsekataan hinta. €. Vai onko toi joku, oliko se 0? On se 0. €.
91-92. Jääkikortteja. Näissä olisi... Missä mä näin tein? Näissä olisi purukumitkin. Tää on aika painava, mutta kun ei tosiaan tiedä. Tää on heitetty joku tämmönen muovi päälle, niin... Onks tää siilattu? Vai onks siellä vaan näistä purkoista tullut kortit sisällä? Niitä on kaksi. Ja hinta on 22 euroa. Muutakin. Mystistä. Tää on se, mistä mä oon puhunut koko reissu. Mun vitosen Bengalin tiikeri. Okei, hintalappu ei ollut vielä tässä edessä. 50 senttiä, voi vittu. Halvin tähän mennessä. Oltiin tässä Kelmin kanssa katsomassa myrkkyjä. Kelmi katsoo tuonne ylös ja minkä se sieltä löytyy. No, älä niitä näytä. Vähän niin pieni. No, katoppa ne poket läpi. Näytä mikä siellä on. Kato, Bengalin tiikeri. Jännitys tiivistää. 3 IG. Ai vitsi, sä rikoit mun toisen ennätyksen. Siis jumalauta, sä saat leikkari ykkösenkin halvemmalla kuin Bengalin tiikeri. Mitä vittua? Semmonen kirppis. Ei, siis pelejä todella niukasti. Annot mitkä lähti mukaan oli Super Mario kasetti, tää oli 1,5, eikö tää oli euron. Ja Robocop piirretty 1,5 euroa. Ja me oli myös tässä Anna-Kaisa Kelmusen kanssa pieni Bengalin tiikeri kisa. Me löydettiin helvetisti Bengalin tiikereitä. Valitettavasti, tai siis Pasi löysi helvetisti, mä löysin ehkä 3. Valitettavasti meikäläisen paras saldo oli 2 euroa. Kelmi 4,5 euroa. Veti paremman korren. Voittaja. Mä löysin halvimman 50 senttiä. Mut joo, tästä on hyvä lähteä takaisin Lohjalle. Ja me nähdään taas mahdollisesti ensi kirpputoriraidausvideossa. Moro!